saa 30, sitten ei ole mitään. Tuoton. Lähti! No näin. Se lähtee ensimmäistä pois. Miten mä käyn? Totta. Mikä se oli? No kyllä se on. Varmaan! Oi perkule hakee. Opettele nyt takaisin. Jere, tuu! On se kuvannut kaikki. Oo, mutta mulla on taukoja ollut. Se ei heitä mitään hienoa. Hieno! Ei noin! Siinä meni ainakin Sattuko? Katon. Sieltä ne kipuavat. Jere! Sä et uskaltanut vaan lähe! Tää pätkii tää sun kamerat ja kohta taas lähtee sieltä. Juuso hyppää. Tui Juuso! Simma on kuvannut teitä kaikkia kun te hyppäätte. Joo. Mene ulos toi saatanan kamera. Noin. Hitto, mä en nähnyt sitä. Mä en saanut